Hyvää lauantai-aamua täältä Iisalmesta. Olenpa muuten istumassa tällä hetkellä pökäleillä, eli paskalla. Luen tässä samalla YouTube-kommentteja. Tästä voisi katsoa kohta niin viisommat kommentit. Sepa Finn on teillä pistänyt parasta. Yleensä kysymys esitetään videon. Esittää, ei kysyjiltä, en varmaan ole mikään suomen kielen puhuja. Rajat on hämärä, sillä hämäröisi is pimeis. Minun elää on unelma ja sinä olet sen tiellä. King of that may road. Silulla on unelma. Mitä sinä haluat, you have a dream. Me kills me. It's so not good if that did me. It ought maybe you end is overput my right. Ot no, what is it of? Kyllä se paa pistää tällä kuule niin. Ja se paa Finin. Hienot kommentit jatkuu. Tätä ei jaksa edes lukkee. Mutta kun katsotte tuosta, niin asia tähän täällä. En tiedä kyllä, miten tämäkin kommentti tuohon videoon on liittynyt, mutta Sepa Finni on kyllä nyt niin top-listalla näissä kommentteissa. Ei voi muuta sanoa. Joo, tästäpä se uomu pikkuhiljaa sitten käynnistyy ja ruvetaan valmistaa tuommoinen Kuopion reissua varten. Katsotaan illalla tuleeko sitä mahdollisesti Kuopion reissua videota. Katsotaan illalla tuleeko